kotonahan nyt tulossa metanolipolttoainelaitteet ja vähän lasikuituhilua ja sen semmoista. Nyt tuli Jeksiltä paketti. LS3 kanne tulee, niin erilaiset Imusarjan tiivisteet. Ja Imusarjahan on kans tulossa kontissa. Ja se on semmonen, missä on tuplapolttoainekiskot. Että saadaan metanoli syötettyä sit omilla. Tulee 16 suutinta. Pakkasarjan tiivari tuli Mahle. No perään kokeillaan paperitiivistettä. Aikaisemmin laitettiin pelkällä liimalla, mutta alkoi tiputtaa pikkuhiljaa loppukesästä. Kometikin kansipahvit. Näistä on ihan hyviä kokemuksia. Saa nyt nähdä, kun paine nousee kattilassa. Nämä on milliset pahvit puristettuna. Sitten polttoainesyöttölaitteeksi tulee Aeromotiven iso mekaaninen pumppu. Tää riitti niin bensalla 4000 hevosvoimaa vai 5000 hevosvoimaa ja metanolilla 2000. Ja noita on pari erilaista. On niinku nokka-akselin päähän suoraan nokkavetosta. Se on aika fiksu, koska tämän pitää pyöriä puolella kierrosnopeudella verrattuna moottoriin. Ja nokkahan pyörii. Mutta mulle ei mahu se sinne noiden turbohommien takia. Mitä täytyy sitten laittaa näin. Kuinenpäin se nyt sitten tuleekaan. Mut siinä on 28-urainen pyörä. Ja sitten 14-uurainen tulee sitten jotenkin kampiakselin päähän. Eli tommonen. Niin saadaan sillä puolitettu. Sitten se pyörii puolet hiljempaa kuin moottori. 90p ja siitä ilmeisesti käyttöpainetta ja tuottoa sitten riittävästi. Ja hiton isot linjat. Imupuolen linja AN16. AN16 pitää niin kuin olla toi imevä puoli. Ja sitten tosiaan AN16 imee. Sitten se työntää AN12 linjaa pitkin työntää ja sitten haarottuu kiskoihin AN10. Ja kiskojen jälkeen sitten regulaattori ja regulaattorit sitten paluu tankkiin. Onko se sitten AN12? Täytyy se olla, kun 20 menee kiskoihin ja kiskoista tulee ulos 20. Ja sitten tosiaan uudessa Imusarjassa on erikokoiselle kaasuläpälle, eli siinä on 102 kaasuläpän reikä. Nyt tuli ICT-billet adapteri, että mä saan siihen 102 läpän reikään käymään meidän vanhan. Onko se nyt sitten 92? No, 92 kaasuläppä. Kun meillä on siihen jo rakennettu kaikki mahdolliset värkit kiinni, ahtoputkistot, niin saadaan se käymään sama kaasuläppä. Ja kyllä se varmasti se 92-stakin jaksaa puhaltaa läpi, kun ahtaa vaan. Sitten oli kiinnikesettiä. ICT-billetin kiinnikesettiä tuolle mekaaniselle polttoainepumpulle. Ja tässä oli joku trikki, että näillä kiinnikkeillä sai olsalohkoon kiinni, mutta se piti ottaa lisäksi tämmönen, kun käyttää rautalohkoa. Rautalohkossa ilmeisesti on yksi pultinreikä vähemmän. Niin, mä en tiedä porataanko se sitten tämän avulla tai muuta, mutta tämmöisen siihen mukamas tarviin. Lähdetään sovittelee. Muutenhan meillä oli aika ahasta se
Meillä on vakosarja aika lähellä nyt siinä. Todennäköisesti jopa siinä kohdalla, mihin toi bensapumppu tulee. Nyt meillä tulee se putkikeula, niin saadaan siihen lisää tilaa. Tehdään sitten pakosarja vaikka uudelleen. Saadaan se polttoainepumppu mahtuu pyöriä siihen. Sitten tuli Aeromotiven polttoainesuodatin. On Valtovin linjoilla. AN16. AN16 linjoilla. Suodatin. Se on sitten sille metanolille. Microglass Marine. No sitten näitä perus. Hyviä antureita. Ehkä näitä voisi saada jostain muualtakin, mutta Holley tekee 0-100 PSI:hin mittaa mitä vaan. Mulla on näitä vaikka missä. Mittaa domepressure hiilidioksidia, mittaa pakopainetta, regulaattorin kyljessä mittaa bensapainetta. Mitähän vielä? Niitä on monta. Nyt tulee 2 lisää. Toinen tulee tuohon metanoliregulaattoriin, eli mitataan se polttoaineen paine. Ja sitten toisen mä valmistaudun jo siihen, että kannet ei pysy paikallaan, niin mä laitan toisen mittaamaan vesitilan painetta. Jotain näin YouTubeen, että joku mittasi vesitilan painetta ja se oli ihan, ainakin näytti se siinä videolla, että se pystyi katsoa siitä, kun kansipahvit oli menossa huonoksi, niin se näkyi heti siellä vedon aikana, niin vesitilan paineet hirveät piikkejä. Jos sitten pystyisi vähän ennakoimaan mahdollista kansipahvivaurioa. Ei ole anturit kuitenkaan, että ihmeitä maksaa. Ja kun tuohon se Holley Dominaattori Eku, niin siihen saa niitä saatana 40 kiinni, niin ei ole ongelmaa. Sitten tuli, nämä on mulle uusi juttu, mutta kaikille muille ihan arkea. Jussi kiinnikkeitä. Eli nyt tulee se lasikuitukeula ja takakontti, tai takakontin siis kansi. Niin värkätään sitten näillä. Olisi kyllä parempi, että olisi jotain kiskoa suoraan, missä olisi niinku vaan näitä reikiä. Katsotaan, että tehdäänkö sellaista itse vai käytetäänkö näitä. Mutta saisi konepellille ainakin ja takalukukannelle ja ehkä vähän haavekuvassa, kun tulee lasikuitulokarit. Et jos saisi jopa lokaritkin Jusseilla. Olisi tosi makea, jos saisi vaikka lokarin irti. Helpompi huoltaa. Tämmöisiä osia oli nyt Jeksiltä tullut ja sieltä on sitten kontis on tulossa nyt sit lisää. Siellä on tulossa se koko putkikeula ja imusarja ja missä tosiaan on ne kaksoispolttoainekiskot ja sitten tulee metanolisäiliö ja sitten tulee syylärille tulee vielä uusi paisuntasäiliö. Päästään eteenpäin. Ja Ruotsissa alkaa olla noudettavissa ensi viikon jälkeen nämä lasikuituovet, lokarit, etupuskuri, konepelti, takalukukansi. Ja meillähän on jo ovet irti ja purettu jo kaikki valmiiksi pois, niin heti kun saadaan vaan osiin, niin päästään koesovittaa. Nyt olisi sitten tuote nimeltään Holley EFI, ohjelmoitava 8-kanavainen suuttimien ohjausyksikkö. Mitä sieltä tulee? Taas irrallisia laatikoita. Meillähän on autossa Holley Dominator Eku, joka osaa ohjata 16 suutinta, mutta ei näköjään mikään sit riitä kuitenkaan. Eli no toi Ekuun kiinni ja siinä on sitten omat johtosarjat. No onneksi on valmiit johtosarjat. Ainakin liitin runko kiinni. On siellä liittimetkin on mukana. Löytyy
virtajohdot valmiina. Suht helppo asentaa. Mutta se, että minkä takia tähän lähdettiin, niin sehän johtuu siitä, että me aletaan syöttää metanolia koneeseen. Eli meillä tulee tupla bensakiskot ja toiset suuttimet on metanolisuuttimet ja ne on niitä tosi isoja suuttimia. Ja ne vaatii 8 ampeeria virtaa toimijakseen oikein. Niin se EQ ei pysty antaa. Siitä saa kyllä 16 suuttimelle ohjauksen, mutta ei se pysty antaa tuommoiset. Meillä tulee 4200 cc metanolisuuttimet ja ne on ne isorunkoiset. Niin ne ottaa tosiaan 8 ampeeria. Niin tämän avulla nyt sitten pystytään syöttämään sitten enemmän. Tästä pystyy vaihtamaan näitä ohjauksia. Tuolta luukku auki, niin pystyy valita. Et meillä nyt tulee se 8 ampeeria piikki ja 2 ampeeria holdi. Niin sitten pitäisi toimia suuttimien oikein. Saa nähdä. No, ohjeet näyttää hyvältä. Ne on näköjään ihan asetuksia myös. Vähän ehkä huoli siitä, että miten ihmeessä niitä saa ohjelmoitua sinne, kun aletaan 2 eri laatikolla ohjaa suuttimia. Ja meillä on tavoitteena se, että meillä olisi E85 suuttimet käytössä normaalisti ja sitten sopivalla ahtopaineella muuttuu metanolisuuttimet käyttöön. Ja 85 suuttimet hävii kokonaan pois pelistä, eli auto toimii pelkällä metanolilla. Ja sitten taas kun nostaa kaasun, niin se palaisi taas E85. Tuommoista lähdetään. E85 sitten huuhtelisi aina koneesta pois kaikki metanolit. Olisi tosi hyvä, jos toimii. Toivottavasti. Mutta tämmöinen sortti unboxaus. Injector Driver. Tuli Laukkasen kautta lopulta tilattiin metanolisuuttimet. Nyt Jenkkilästä katsoin suoraan, mutta alkoi näyttää jo siltä, että tulee halvemmalla. Halvemmalla tuosta tukkurin kautta, niin mikä jottää. Yes. 8-pack. 400 lipsiä tunnissa. 4200 cc minuutissa. Race Injectors. Office. Siinä niitä sit ois. Nämä on mulle ihan vieraat, nämä tämmöiset isot. Olen mä näitä nähnyt tuo radalla, mutta no, samanlaiset liittimet tuntuu olevan. Aika heavy kama. Painava. Joo. Nämä tosiaan ottaa enemmän virtaa. Näille on sitten se oma ohjain vielä. Nyt päästään käyttämään nämä ja polttoainesuuttimet sitten yhtä aikaa noin 2 suutinkiskolla tai tuplasuutinkiskoilla. Hyvä. Saadaan imusarja, niin päästään asentaa suuttimet paikalle. Pakkaus on ihan leija. Tietysti jos saisi halvemmalla ilman, niin mitä tuolla tekee, mutta ihan hyvä. Tulee ainakin ehjänä perille. Viimeistely on aina ihan hyvä, kun yritys pyörittää. Joo, ja tuosta suuttimien virtauksesta vielä sen verran, kun 4200 cc kuulostaa hirveän paljolta, mutta metanolille piti olla, oliko 2,3 kertaa enemmän täytyy olla polttoainevirtausta verrattuna bensaan. Vaatii sen takia tosi isot. Ja sitten lisäksi vielä virhemarginaali, että jos bensasuuttimista sanotaan, että ne pitäisi mennä sinne 80 pinnaa aukioloaikaan max, niin metanolilla ei saa mennä niinkään pitkälle, koska se korjausmarginaali pitää olla isompi, kun se väärä on niin valtava. Jos vaikka bensan paineessa heittää jotain, niin suutin aukeaa lisää auki, niin sen pitää pystyä vielä tuottaa. No nyt ollaankin reissun päällä. Parhaillaan Kemissä, hotellihuoneessa. Meinasi olla pitkä matka. Tuli Ruotsista viestiä, että lasikuituosat on valmiit. Nämä tosiaan sijaitsee Ruotsin Kaliksissa.
Haaparannasta yli ja joku 50 kilsaa siinä. Ja tosiaan, no eilen ajoin tänne sen 8 tuntia. Nyt mennään tuosta tunti vielä loppupätkeen ja sitten lähdetään jurinaan takaisin. Mutta katsotaan, millainen paikka toi tehdas on. Ja eihän tänne nyt olisi pakko ollut paikan päälle lähteä, mutta tässä on semmoinen ajatus takana, että käytiin herran kanssa pieni keskustelu, että onko Camarossa ja Firebirdissä erilaiset takakontin kannet. Ja mä oon ihan satavarma, että on ihan erilaiset. Ja 2 erilaista kantta siellä hänellä on, mutta hän väitti, että olisi sama. Mutta ei se mitään. Mulla on oma takaluukukansipeltinen mukana ja katsotaan sitten, verrataan. Ja tää firmahan on RP Glass Fiber, niin ruotsalainen firma, mutta tekee tosi paljon jenkkiautoihin osia. Eli niillä on verkkosivuilla aika hyvä. Niillä on kaikki jenkkimallit lueteltu siihen ja sitten sieltä löytyy osaluettelot, että mitä kaikki osia saa kyseisiin autoihin. Sitten en silleen tunne firmaa, että en nyt lähde suosittelemaan suoraan kellekään, että saako sieltä ihan oikeasti. Mutta katsotaan, että kyllä mä kohta näen sen pajan, niin pystyy jakamaan ainakin vähän lisää infoa. Ja nythän mulle tulee sieltä konepelti, etupuskuri, etulokarit, ovet ja takalukukansi. Ja nyt on alkanut pohtia sitten tässä ajellessa, että lasikuitu oviin, miten niihin saa kiinni saranat ja lukot ja kaikki nämä. Et jotenkinhan sen on kaikki ratkaissut. Olen kisapaikoilla nähnyt, että joka toisella on lasikuitu ovet autossa, mutta ei tullut ikinä katsottua sillä silmällä, että miten nämä on ratkaistu nämä asiat. Ja sitten, no konepelti mulla aikaisemminkin oli SUS-tyyppisillä kiinnikkeillä. Aina joutuu nostaa kokonaan pois. Ja nyt tulee takakontin kansi. Anteeksi. Takakontin kansi tulee samalla lailla. Se on vähän hassu, kun mulla on polttoainetankki takakontissa, niin huoltoasemalla nyt sit aina nostat koko kontikannen maahan ja rupeat tankkailemaan. Mutta kyllä sitä on erikoisempiakin asioiden kanssa opittu elämään. Eiköhän se siitä onnistu. Joo. Mutta ihan mielenkiintoista. Vähän uutta meininkiä, uutta palikkaa ja katsotaan millainen paikka. Ja mennään kattoo. Mä otan sieltä videoa kanssa, jos saa isännältä valuvan, niin pystyy sitten vähän näyttää ja vinkkaa. Ja et kehtaako suositella ennen kaikkea. Se on aina tärkeää. No niin, nyt on käyty Kaliksissa. RP Glass Fiber firma. Ja ehkä oli vähän ennakkoluuloinen, kun viestintä oli vähän hataraa. Tosin aikataulu nyt oli myöhässä, mutta kaveri laittoi vielä viestiä, että voiko se tuoda keulapalaa ja muuta, niin alkoi vähän hämmästyttää, että mikä meininki, mutta pääsin paikan päälle, niin ihan hiton asialliset tilat, sain ottaa vähän kuvia ja on maalaamoa ja on ihan viimeisen päälle kaikki lasikuidun ja hiilariosien tekemiseen ja kaikki puitteet ja vehkeet. Ja isäntä itse 71-vuotias ja siellä painaa kaikki päivät ja nyt eletään siis sunnuntaita. Ja siellä on isäntä hommissa. Se on eilen leikannut ne osat mulle valmiiksi. Se oli niinku mun mielestä laadukkaita. En ole mikään lasikuituosien asiantuntija, mutta hyvältä kyllä näyttää. Katsotaan, voi joku kaveri, kuka noista enemmän tietää, niin voi arvostella myöhemmin sitten, että mikä se laatutaso on, mutta hyvältä näyttää. Ja kaikki nyt sitten tuli kuitenkin, että siellä oli valmiina takakontin kansia 2, niin kuin hän lupasi, että hänellä on erilaisilla takaspoilereilla. Ja nyt se on sitten se Firebirdin takaspoilerilla oleva luukku. Mitähän muuta. Ei siinä, hyvä fiilis jäi. Oli makea paikka ja makea isäntä. No, ammattilainen omassa lajissansa. On pitkä ura koko elämä painanut ja 70-vuotiaana vieläkin painaa kuitua menee. Kova. Täytyy antaa points. Joo, sit vaan kotimatkaa. 9 tuntia näyttää navigaattori, niin mutta kun työnnetään menee ja siitä se menee tallille sit arvailee, että
mitä käy. Ja täytyy vielä sen verran sanoa noista painoista, että kun on tehty kunnolla osia, siinä on mietitty se, että miten sitä kuituakin käytetään, että tehdään vain riittävä määrä. Eli ei yhtään ylimääräistä. Niin ovet oli 3,5 kiloa kappale. Myös vaikuttaa huikealta, kun vanhat on niin kuin jotain käsittämätöntä. 40, 50, en edes tiedä. Mutta ei niitä yksin kanna hullukaan. Makeet. Jes, ei siinä mitään. Ajo hommi. Mistä saa? Kyllä se siihen laitetaan onnistuu. Meni nyt saatana. Soita apukuskille, että nyt se saatana meisseli pois kädestä ja tallille saatana.